9. päivänä kesäkuuta vuonna 1920 kokoontui arvovaltainen joukko Suomen valtiovallan ja elinkeinoelämän edustajia Katajanokalle eläköön laivalle. He olivat lähdössä Tarttoon neuvottelemaan rauhasta Neuvosto-Venäjän kanssa. Neuvottelijat oli valittu edustamaan kaikkia eduskuntapuolueita, ja heistä kukin oli hankkinut kokemusta merkittävissä poliittisissa tehtävissä. Rauhanvaltuuskunnan puheenjohtajana toimi politiikan eturivistä kansallisosakepankkiin vetäytynyt pääjohtaja J.K. Paasikivi. Hän sai tuekseen toisen pankin johtajan Pohjoismaiden Yhdyspankin johtokunnasta, Alexander Frein. Talouselämän vaikuttajiin kuuluivat myös kenraali Rudolf Walden, joka edusti puunjalostusteollisuutta, ja osuusliike Elannon toimitusjohtaja Väinö Tanner. Valtuuskuntaa täydensivät professorit Juho Vennola ja Väinö Voijonmaa sekä maantieteilijä Väinö Kivilinna. Paasikivi kirjoitti päiväkirjassaan. 9.6. kello 10. Lähdimme eläköön laivalla Helsingistä Rääveliin. Kansliahenkilökunta paisui suureksi huolimatta ponnistuksistani pitää se pienenä. Keskusteluissa Tönisonin, Rein, Birkin, Seljamaan ja Pyymanin kanssa, kaksi viime mainittua rauhanneuvottelijoita Venäjän kanssa, kaikki sanoivat, että venäläisiltä on vaadittava paljon, että on tinkimisen varaa. Yleisistunnoissa, joissa pidetään pöytäkirjaa, ei tullut mitään tulosta, koska bolshevikit tahtoivat puhua agitaatiotarkoituksessa. Vasta kun päästiin komissioneihin, pieneen piiriin ilman pöytäkirjaa, alkoi asiat sujua. Kehottivat meitä tekemään samoin. Minkä sodan rauhasta oli kyse? Ja miksi siitä neuvoteltiin venäläisten kanssa? Suomi oli julistautunut itsenäiseksi 6. joulukuuta 1917. Maa oli kuitenkin venäläisten sotajoukkojen miehittämä. Tarvittiin vapaussotaa, jonka lopputuloksena varmistettiin todellinen valtiollinen itsenäisyys, eli vapautuminen Venäjän vallasta, sekä vapaa demokraattinen yhteiskuntajärjestys. Vapaussotamme ylipäällikkö Mannerheim on osuvasti luonnehtinut vapaussodan aikaisia vastustajia Leninin sotureiksi. Leninin bolshevikeillä olikin suuri rooli vapaussodassamme. Svinhufvudin senaatti julisti joulukuun alussa 1917 Suomen itsenäiseksi saavuttamatta kuitenkaan käytännön tilanteeseen mitään muutosta. Lenin tunnusti osittain Suomen itsenäisyyden vuoden 1917 viimeisenä päivänä, mutta täysin itsenäinen Suomi olisi vasta suomalais-venäläisen sekakomission sovittua yksityiskohdista. Leninillä ja kansallisuusasiain kansankomissaari Stalinilla ei kuitenkaan ollut aikomustakaan päästää Suomea käsistään, sillä bolshevikit eivät koskaan nimenneet edustajiaan komissioon. Valta oli eteläisessä Suomessa vuodenvaihteessa 1917-18 niin täydellisesti bolshevikkien käsissä, että Mannerheim siirsi suojeluskuntien perustamista ohjanneen sotilaskomitean Vaasaan, etteivät sen jäsenet joutuisi pidätetyiksi. Itsenäisyysjulistus jäi toistaiseksi toteutumatta Leninin itsenäisyystunnustuksen ollessa käytännössä pelkkää sanaa helinä. Tammikuussa 1918 Brest-Litovskin rauhanneuvottelut Saksan ja Neuvosto-Venäjän välillä polkivat paikallaan ulkoministeri Trotskin odottaessa maailmanvallankumousta ja pitkittäessä tahallaan neuvotteluja. Saadakseen paremman neuvotteluaseman ja kiihdyttääkseen vallankumoushaluja Euroopassa, bolshevikit painostivat suomalaiset sosiaalidemokraatit mukaan vallankumoukseen 28. tammikuuta 1918, luvaten toimittaa Pietarista aseita, ruokaa sekä 15 000 sotilasta kansanvaltuuskunnan käyttöön. Niinpä Trotski saattoi palata Brest-Litovskiin hyvillä mielin, juuri samaisena päivänä 28. tammikuuta, jatkamaan rauhanneuvotteluja, varsinkin kun samanaikaisesti alkoi bolshevikkien offensiivi myös itsenäiseksi julistautunutta Ukrainaa vastaan. Kaikki näytti Suomessa Leninin näkökulmasta sujuvan hyvin. Pietarin bolshevikki Jukka Rahja sanoikin. Suomen proletariaatti on onnellisemmassa asemassa kuin monen muun maan työväki, koska sillä ei ole vastassa aseistettua porvaristoa. Vapaaehtoiset itsenäisyysaktivistit eivät kuitenkaan olleet toimettomina. He olivat vainon varjossa luoneet jääkäriliikkeen ja suojeluskunnat,
jotka tuona kohtalokkaana tammisunnuntaina 28. tammikuuta 1918 olivat kenraali Mannerheimin johtamina ainoa voima, joka pystyi pysäyttämään bolshevismin etenemisen Suomessa. Bolshevikeilla oli tavoitteena jatkaa Tornion kautta Ruotsiin ja siellä odottavien aateveljien tueksi. Mannerheimin uskalias venäläisten joukkojen aseistariisunta Etelä-Pohjanmaalla osoitti erinomaista tilannetajua. Venäläinen bolshevikkieversti Svechnikova huomasi joukkojensa johtamisen vaikeammaksi, kun vastassa olikin yllättäen noussut valkoinen armeija puolustuskyvyttömien siviilien sijaan. Tosin valkoisia oli vielä kovin vähän, ja jääkärit sekä Saksan lupaamat aseet odottivat Brest-Litovskin neuvotteluiden käänteitä. Venäläisten hyvin aseistettu armeija iski vapaussodan alussa yhdessä punaisten kanssa ylivoimaisen lukumäärän turvin valkoisten improvisoitua rintamaa vastaan Ahlaisissa, Vilppulassa, Mäntyharjulla, Ahvolassa ja Raudussa. Oli suoranainen ihme, että puolustus kesti. Etelä-Suomi jäi kuitenkin punaisten haltuun, ja rintamalinja kulki hieman Tampere-Lahti-Viipurilinjan pohjoispuolelta. Tärkeänä osana valkoisen armeijan alkumenestykseen vaikutti rintaman pohjoispuolisten alueiden nopea haltuunotto ja rauhoittaminen. Onnistuminen vaati niin sankaritekoja kuin uhrejakin. Suomen Kuvalehti kertoi toukokuussa 1918 Lapuan lumiaurasta. Keskellä luutnantti Matti E. Laurila, Lapuan vapaaehtoisten joukkojen ihailtu johtaja, Vapauden ristin ritaari, jonka toiminnalla sodan alkuaikoina oli aivan ratkaiseva merkitys. Muun muassa torjui hän 145 miehen kanssa 2000 punaryssän hyökkäyksen Vilppulassa helmikuun toisena päivänä. Oikealla hänen poikansa, Lapuan toisen komppanian päällikkö, ylioppilas ja Vapauden ristin ritaari Ilmari Laurila, joka isänsä kanssa kaatui maaliskuun 16. päivänä Länkipohjan verisessä taistelussa, mikä oli Tampereen valloituksen alku. Isä oli 52, poika 20-vuotias. Vasemmalla on jääkärivänrikki Matti Laurila, joka tuli isänsä jälkeen Lapuan pataljoonan johtajaksi ja haavoittui Tampereen valloituksessa. Rauhanneuvottelujen katkettua saksalaiset aselaivat lähtivät Danzigista 11. helmikuuta 1918 ja jääkärien pääjoukko Liibausta saman kuun 14. päivänä. Jääolojen takia perille Vaasaan saavuttiin vasta 25. helmikuuta. Bolshevikkien kannalta Suomessa aluksi hyvin edennyt vallankumous oli joutunut vakaviin vaikeuksiin. Suomessa olisi pitänyt pikaisesti saada menestystä ennen valkoisen armeijan vahvistumista. Helmikuun lopulla ja maaliskuun alussa venäläisten johtamat punaiset suorittivat koko rintaman leveydeltä kaksi yleishyökkäystä, jotka valkoiset kuitenkin pystyivät torjumaan. Saksa aloitti uudelleen sotatoimet Venäjää vastaan 18. päivä helmikuuta 1918. Bolshevikkien kauhuksi saksalaiset etenivät murskaavan ylivoimaisina, enemmän logistiikan kuin venäläisten vastarinnan hidastamina. Sodan karaisemat divisioonat vyöryivät Baltian maihin sekä valtasivat Ukrainan sieltä saatavan viljan toivossa. Trotskin uhkapeli oli epäonnistunut, ja tämä pakotti Leninin suostumaan sanelurauhaan 3. päivä maaliskuuta. Suomelle Brest-Litovskin sopimuksessa oli merkittävää kohta, jossa Venäjä sitoutui vetämään joukkonsa Suomesta. Lenin antoikin määräyksen vetäytymisestä Länsi-Suomesta, mutta hän yritti saada mahdollisimman monta venäläistä jäämään vapaaehtoisena punakaartien avuksi. Kannaksella venäläisten osuus taisteluun osallistuvista tosiasiassa vain kasvoi. Valkoisen asevelvollisuusarmeijan liikekannallepanoon ja koulutukseen ei jäänyt 4 viikkoa enempää aikaa, sillä paine rintamilla, etenkin Karjalassa, oli kova. Senaatti oli pyytänyt saksalaisia joukkoja apuun, mutta Mannerheim ei halunnut Suomesta Saksan vasallivaltiota, joten suomalaisten oli itse otettava haltuun maansa. Vapaussota oli myös saatava päätökseen ennen kevään toukotöitä. Muuten elintarviketilanne olisi entisestään pahempi. Valkoisen armeijan laajamittainen hyökkäys käynnistyi 15. maaliskuuta 1918. Vastustajan voimat pyrittiin hajottamaan ja eristämään pieniin osiin. Tampere ja Viipuri vallattiin koukkaamalla ja motittamalla.
Painopiste oli aluksi selkeästi Hämeen ja Satakunnan rintamilla. Me siirrettiin sitten Karjalan kannakselle niin, että punaisten yhteydet Venäjälle saatiin katkaistuiksi. Valkoisen armeijan palveluksessa oli henkilöitä, joiden sotilasura oli nykyajankin mittapuulla harvinaisen monipuolinen ja kansainvälinen. Yksi heistä oli Ernst Linder. Ernst Linder oli syntynyt Suomessa, mutta hänen perheensä muutti pian Ruotsiin. Linder kohosi Ruotsin armeijassa everstiksi, mutta hän erosi palveluksesta helmikuussa 1918 siirtyäkseen Suomeen taistelemaan Suomen vapauden puolesta. Vapaussodassa Linder oli rintamakomentajana ja johti Satakunnan ryhmää ja Savon ryhmää. Hänet ylennettiin kenraalimajuriksi. Vuonna 1920 Linder palasi Ruotsiin ja hänet ylennettiin siellä reservissä kenraaliluutnantiksi. Kun talvisota syttyi, 71-vuotias Linder oli ensimmäisten ruotsalaisten vapaaehtoisten joukossa jälleen ilmoittautumassa taistelemaan Suomen vapauden puolesta. Linder komensi ruotsalaista vapaaehtoisjoukkoa eli Svenska Frivillige Kåren ja talvisodan lopulla hänen vastuullaan oli koko Pohjois-Suomen rintama. Sotilasuransa ohella Linder saavutti häikäisevää menestystä myös urheilussa. Hän voitti vuonna 1924 Pariisin olympialaisissa kultamitalin kouluratsastuksessa peräti 56-vuotiaana. Bolshevikeille oli tärkeää pelastaa vallankumousarmeijansa Venäjän puolelle uutta yritystä varten. Niinpä punaisten johto antoi tappion uhatessa joukoille käskyn vetäytyä Venäjälle perheineen. Joukot määrättiin muun muassa hävittämään kaikki sotilaallista merkitystä olevat laitokset, varastot, tiet ja sillat, ja ottamaan mukaan kaikki autot, hevoset ja muut tavarat, joita vihollinen voisi käyttää hyväkseen. Lopun häämöttäessä vetäytyminen muodostui Etelä-Suomen läpi etenevien joukkojen usein sekasortoiseksi paoksi, johon liittyi myös ryöstelyä. Tässä vaiheessa Hangossa ja Loviisassa maihin nouseista saksalaisista joukoista oli suuri hyöty. Kenraali Rüdiger von der Goltzin johtama nopea Helsingin vapautus pelasti pääkaupungin pitkittyneistä katutaisteluista, ja eversti von Brandensteinin onnistui pysäyttämään Länsi-Suomen punaisten pako Lahden edustalle. Varsinkin Karjalan rintamalta pääsi kuitenkin suuria määriä punaisia pakenemaan Venäjälle. Kansanvaltuuskuntakin pakeni laivalla Viipurista, jättäen punakaartilaiset taistelemaan viimeiseen mieheen. Vuonna 1918 sosiaalidemokraattien virhe oli hylätä demokratia ja pyrkiä valtaan Leninin tuella. Oikeiston virhe oli turvautua liiaksi Saksaan. Kesällä 18 Saksan vaikutusvalta Suomen asioihin kasvoi ja johti muun muassa Mannerheimin eronpyyntöön tehtävistään. Sen jälkeen Mannerheim matkusti Ruotsiin solmimaan suhteita Englannin ja Ranskan diplomaatteihin. Samalla matkalla yksityishenkilönä liikkunut valkoinen kenraali kutsuttiin Ruotsin kuninkaan luo vastaanottamaan miekkaritarikunnan suurristin. Kuningas sanoi palkitsemisen syyksi bolshevikkien pysäyttämisen Suomessa, koska levottomuudet olivat heti loppuneet myös Ruotsissa. Ensimmäiset Saksan välityksellä käydyt tuloksettomat rauhantunnustelut käytiin Berliinissä elokuussa 1918. Osapuolilla oli suuret näkemyserot etenkin aluekysymyksistä. Suomi katsoi, että venäläistenkin muodollisesti tunnustaman kansojen itsemääräämisperiaatteen mukaisesti Suomeen olisi liitettävä koko se alue, missä asui Suomea tai Karjalaa puhuvaa väestöä. Neuvosto-Venäjän mielestä valtakunnalliset intressit kuitenkin ohittivat kansojen itsemääräämisperiaatteet, joten Neuvosto-Venäjän olisi liitettävä suomalainen saaria sekä alueita kannakselta. Suurvaltojen välinen sota päättyi marraskuussa 1918 Saksan antautumiseen. Se avasi Venäjälle mahdollisuuden menetettyjen alueiden takaisinvaltaukseen. Bolshevismilla oli jälleen mahdollisuus maailman vallankumoukseen. Brest-Litovskin rauhansopimuksen mitätöinnin yhteydessä bolshevikit julistivat sodan Länsi-Euroopan porvareille, joihin myös suomalaiset kuuluivat. Ensimmäiseksi Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja reunavaltioiden heikoimpaan lenkkiin, eli Baltiaan. Mannerheim oli nimitetty valtionhoitajaksi marraskuun 27. päivä 1918. Hän oli suunnitellut ja neuvotellut Ranskan ja Englannin kanssa ohjelman Suomen tulevasta hallinnosta, vaalien aikataulusta ja Suomen itsenäisyyden tunnustamisesta.
Samalla hän oli järjestänyt mittavan vilja-avun Yhdysvalloista elintarvikepulassa kamppailevaan Suomeen. Mannerheimin ja Suomen armeijan ansiosta Suomi sai toistaiseksi olla rauhassa, mutta joulukuussa 1918 bolshevikit lähestyivät jo Tallinnaa. Mannerheim ja suomalaiset aktivistit tajusivat Suomenkin olevan uhattuna ja lähettivät merkittävän vapaaehtoisjoukon auttamaan eteläistä sivustaamme Viroa. Kun myös englantilainen laivasto-osasto tuki Viroa, saatiin bolshevikit työnnettyä Virosta helmikuun loppuun 1919 mennessä. Liettua ja Latvia olivat joutuneet bolshevikkien käsiin, mutta Puola oli kyennyt torjumaan Leninin ekspansiopolitiikan. Ensimmäinen maailmansota jatkui Itä- ja Keski-Euroopassa bolshevismin vastaisena taisteluna. Saksassa valtaan nousseet sosiaalidemokraatit joutuivat ottamaan kovat otteet käyttöön, ennen kuin bolshevikkivallankumous saatiin tukahdutettua. Vuoden 1919 aikana Baieri ja Unkari olivat hetken neuvostotasavaltoja, valmiina liittymään Neuvostoliittoon. Bolshevikkejä pidättelivät valkoisten venäläisten ryhmittymät, sekä Suomi, Viro, Puola, Englanti, Ranska ja saksalaiset vapaaehtoiset. Vuoden 19 aikana yleinen tilanne oli ensin bolshevikkejä vastaan, mutta voitettua valkoiset venäläiset yksi kerrallaan eri rintamilla alkoi vuoden jälkipuoliskolla bolshevikkivalta vakiintua Venäjällä. Pariisin rauhankonferenssissa 1919 ympärysvallat sanelivat rauhanehtonsa keskusvalloille. Suomi ei ollut Pariisin rauhankonferenssin osapuoli, vaan neuvotteli Venäjän kanssa, kuten Baltian maat ja Puola. Viro solmi Neuvosto-Venäjän kanssa rauhansopimuksen helmikuussa 1920. Myös Suomi ja Neuvosto-Venäjä tunnustelivat aselevon mahdollisuutta saman vuoden huhtikuussa, mutta osapuolten näkemykset olivat liian kaukana toisistaan ja neuvottelut lopetettiin tuloksettomina. Neuvottelut käytiin Rajajoen asemahallissa. Venäläiset saattoi Rajajoelle Pietarin suomalainen bolshevikki Eino Rahja, joka oli toiminut Leninin henkivartijana ja jonkun aikaa myös punakaartin ylipäällikkönä. Paettuaan sodan loppuvaiheessa Neuvosto-Venäjälle, Rahja liittyi puna-armeijaan ja toimi syksyllä 1918 perustetun Suomen kommunistisen puolueen johtotehtävissä. Puolan menestys sotatoimissa bolshevikkejä vastaan sai Neuvosto-Venäjän tarjoamaan rauhanneuvotteluja Suomelle 11. päivän toukokuuta 1920, jotta uhka Pietarin suunnalla hellittäisi. Suomi hyväksyi tarjouksen ja neuvottelut alkoivat Tartossa 12. päivä kesäkuuta. Suomen hallituksella ei kuitenkaan ollut selkeää neuvottelulinjaa, mikä hermostutti työnsä aloittanutta rauhanvaltuuskuntaa. Erityisen tyytymätön oli puheenjohtaja Paasikivi. Paasikivi kirjoitti päiväkirjansa 21. kesäkuuta 1920. Oli koko illan keskustelu Holstin kanssa. Valtioneuvosto istui ulkoasiainministeriössä ja me Hughes-koneen luona, koskien välirauhaa. Hallitus käskee meidän puolustamaan kylä kylältä Itä-Karjalaa, sen sijaan, että se ei itse tee mitään. Se ei tahdo itse taistella, mutta asettaa meidät taisteluun. Meillä ei ole muita aseita kuin suu, mutta kyllä tässä tarvittaisiin miekka. Kansojen itsemääräämisoikeus on bolshevikkien suussa tyhjä fraasi. Olisi ryhdyttävä toimiin, mobilisointia valmisteltava ja jos tarve vaatii, ajettava bolshevikit pois Vuokkiniemeltä ja Uhtualta. Sekä lopetettava rauhanneuvottelut, jos ei tule selvää ryssien kanssa. Muuta kuin ampumista ryssät ei ymmärrä ja kunnioita. Neuvoteltavista asioista rajakysymys oli tärkein. Sosiaalidemokraateille olisivat riittäneet autonomian ajan rajat, mutta porvarilliset puolueet halusivat helpommin puolustettavat rajat, eli ne vaativat Itä-Karjalan ja Kuolan niemimaan liittämistä Suomeen. Puolustettava maaraja olisi lyhentynyt 1200 kilometristä noin 350 kilometriä. Rauhanneuvotteluiden toiseksi keskeiseksi kiistakysymykseksi nousi, oliko Suomen ja Neuvosto-Venäjän välillä vuodesta 1918 alkaen vallinnut sotatila. Myönteinen vastaus olisi merkinnyt kaiken Suomeen jääneen venäläisen sotilasomaisuuden siirtymistä sotasaalina korvauksetta Suomen haltuun. Kun venäläiset eivät halunneet myöntää, että kiistattomasti ja virallisesti todettua sotatilaa olisi ollut olemassa, asiasta kehittyi kaksi päivää kestänyt sitkeä väittely, jota Suomen puolelta kävi ennen muuta Rudolf Walden
Helsingissä kootun laajan dokumenttimateriaalin pohjalta. Venäjän ja Suomen välinen sotatila oli alkanut viimeistään 1. päivä maaliskuuta 1918, kun Neuvosto-Venäjä ja Punaisen Suomen kansanvaltuuskunta solmivat sopimuksen ystävyyden ja veljyyden lujittamiseksi Suomen ja Neuvosto-Venäjän sosialististen tasavaltain välillä. Neuvosto-Venäjä oli ainoa valtio, joka tunnusti kansanvaltuuskunnan Suomen hallitukseksi, mikä oli kansainvälisoikeudellisesti samalla sodanjulistus Suomen lailliselle hallitukselle. Raskauttava oli myös Venäjän sota-asian kansankomissaari Podvoiskin määräys 10. päivä tammikuuta 1918 riisua suojeluskunnat aseista, vaikka tämä käsky myöhemmin sähkellä peruttiinkin. Myös Suomessa ollut neuvostovenäläinen 42. armeijakunta oli todennut päiväkäskyssään tammikuun 29. päivä sotatilan Suomen valkoisia vastaan ja käskenyt 2 päivää myöhemmin punakaartia apuna käyttäen vallata Suomi takaisin. Venäläisen valtuuskunnan puheenjohtaja Berzin myönsi bolshevikkihallinnolle lähettämässään raportissa joutuneensa Waldenin kanssa käydyssä väittelyssä vaikeuksiin. Asemamme siinä oli erittäin heikko, ja meidän täytyy modifioida kysymyksen asettelua. Waldenin siteeraamat Trotskin ja Podvoiskin käskyt vuodelta 1918 ovat meille murhaavia. Mutta vaikka myönnettäisiin, että sota oli, niin Suomeen jäänyttä sotilasomaisuuttamme, jota ei ollut muodostettu Suomea vastaan käytävää sotaa varten, ei voida katsoa heidän sotasaaliikseen, vaan se on palautettava meille tai lunastettava. Suomen neuvottelijoilla ei ollut kokemusta ulkopolitiikasta eikä neuvottelutaktiikasta, ja heillä oli myös näkemyseroja tavoitteista. Suurin osa neuvottelijoista piti Petsamon liittämistä Suomeen jäättömän sataman takia tärkeämpänä kuin Itä-Karjalan Suomen sukuisten kansojen yhdistämistä Suomen hallinnon alaisuuteen. Valtuuskunnan jäsenen Väinö Tannerin välityksellä venäläiset tiesivät suomalaisten sisäisistä ristiriidoista ja tavoitteista ja osasivat asettaa omat tavoitteensa. Paasikivi oli tietoinen tästä saladiplomatiasta. Tanner hyödynsi valtuuskunnan sisäistä hajannusta oman tahtonsa saavuttamiseksi. Hän kuvaa muistelmissaan tilannetta humoristiseksi, kun edistyspuoluetta edustavaa valtuuskunnan jäsentä Vennolaa käytettiin hyväksi Tannerin neuvotteluasemien lujittamiseen venäläisiin nähden. Toinen sosiaalidemokraatti, Väinö Voijonmaa, merkitsi päiväkirjaansa. Vennola saa kutsun kello 5 ja on hyvin Plåsningissa. Häntä juhlallisesti evästetään kokoukseen. Ei kukaan porvari aavista, että me tunnemme tapaukset jo edeltäpäin. Voijonmaa ei tiennyt Tannerin vihkineen Paasikiven salahankkeeseensa. Tanner puolestaan purki jännitystään päiväkirjaansa. Pelaan kovin sekavaa peliä. Se näyttää kuitenkin olevan ainoa keino saada tämä vyyhti selviämään. Täytyy nimittäin tapella yhtä aikaa Helsinkiä ja venäläisiä vastaan ja saada taktillisesti asia hoidetuksi myöskin omassa keskuudessa vallitsevaa sovinismia vastaan. Kansainvälinen tilanne ja Neuvosto-Venäjän menestys eri rintamilla vuoroin nopeutti ja vuoroin viivästytti neuvotteluita. Bolshevikit keskittivät voimansa Puolaa vastaan ja onnistuivat heinäkuuhun 1920 mennessä etenemään Varsovan lähelle. Varhatka Pilsutskin onnistui kuitenkin elokuussa lyödä venäläiset Puolan rajojentaa, ja asetelma muuttui. 13. elokuuta 1920 Suomen ja Neuvosto-Venäjän välillä solmittiin aselepo. Sanomalehti Ilkka kirjoitti aselevosta. Olemme viime vuosina saaneet katkeran kokemuksen siitä, että sosialistien ja bolshevikkien rauhanhuutojen sisään on ennenkin pumpuloitu hyökkäysmiekka. Ja nyt on syytä kysyä, haluaako Neuvosto-Venäjä kanssamme todella rauhaa? Vai onko välirauhaverhon taakse kätketty vain manööveri? Neuvosto-Venäjä on nopeasti kehittynyt imperialistiseksi sotilasvaltioksi, jonka diplomatia on siitä eronneille valloille vaarallista. Syyskuussa 1920 Leninin oli myönnettävä, ettei vallankumous Euroopassa onnistuisi sillä kertaa.
Venäjä oli hajoamispisteessä sodittuaan yhtäjaksoisesti 6 vuotta ja maan jouduttua infrastruktuurin hajoamisen takia vakavaan nälänhätään. Niinpä Suomen kanssa solmittiin Tarton rauhansopimus 14. lokakuuta 1920. Rauhansopimuksessa Petsamo liitettiin Suomeen, kun taas Suomeen liittymisestä äänestäneet Repolan ja Porajärven kunnat jäivät Neuvosto-Venäjälle. Muilta osin maiden välinen raja jäi vastaamaan vanhaa Suomen suuriruhtinaskunnan itärajaa. Suomen rajat olivat siis huomattavasti pienemmät kuin suomalaisten alkuperäisissä tavoitteissa. Suomen alueelle jäänyt Venäjän valtion omaisuus siirtyi Suomelle ja Suomen omaisuus Venäjällä vastaavasti Neuvosto-Venäjälle. Maiden väliset valtionvelat ja Suomen osuus Venäjän sotaveloista mitätöitiin. Talouselämän edustajat ymmärsivät Petsamon ja Pohjoisen merireitin strategis-taloudellisen merkityksen. Sen sijaan kansallisuusaatteen puolesta puhujat olivat katkeria Itä-Karjalan kohtalosta, koska he uskoivat itäkarjalaisten varoitusta heitä uhkaavasta kansanmurhasta ja puhuivat sen takia häpeän rauhasta. Ottaessaan vastaan Tartosta palaavaa rauhanvaltuuskuntaa, presidentti K.J. Ståhlberg totesi 16. lokakuuta 1920. Kun täysin käsitämme nyt sovitun rauhan merkityksen Suomen vastaisille kohtaloille, samalla on meidän kiitollisuudella muistettava myöskin Suomen sotavoimaa, joka tyhjästä luotuna on vapauttanut maamme ja sota-aikana ollut sen turvana, siten tehden tyydyttävän rauhan mahdolliseksi. Eikä tämän sotavoiman tehtävä suinkaan rauhantekoon pääty, vaan jos mieli rauhan ja sillä saavutettujen etujen tulla kestäviksi, on täysikelpoisen Suomen sotavoiman oltava vahtipaikallaan valmiina puolustamaan Suomen itsenäisyyttä ja vapautta. Tulkoon Tarton rauha pysyväisesti olemaan onneksi ja menestykseksi Suomelle ja Suomen kansalle. Tarton rauhansopimus ratifioitiin 11. joulukuuta 1920 ja tuli voimaan 31. joulukuuta. Sopimuksella saatettiin vapaussota päätökseen ja varmistettiin Suomen itsenäisyys. Marsalkka Mannerheim on myöhemmin todennut. Jos vapaussotaa katsellaan niiden kahden sodan muodostamaa taustaa vasten, jotka Suomi joutui käymään viime maailmanpalon yhteydessä, ei kukaan voi olla näkemättä vuoden 1918 taistelua oikeassa valossaan. Kolmen sotamme päämäärä on ollut sama. Niin paljon kuin on tehtykin vapaussodan alentamiseksi pelkäksi sisällissodaksi, josta syy on haluttu vierittää maan laillisen hallituksen ja armeijan niskoille, se ei voi muuttaa sitä tosiasiaa, että me sekä vuonna 18 että myöhemmin suojelimme valtakunnan koskemattomuutta ja olemassaoloamme itsenäisenä kansakuntana. Jollemme olisi nousseet vuonna 1918, Suomesta olisi parhaassa tapauksessa tullut laajan Neuvostoliiton autonominen alue, vailla kansalaisvapautta, vailla todellista valtiollista olemassaoloa ja vailla paikkaa vapaiden kansakuntien joukossa. Vaikka myöhemmin olemmekin joutuneet maksamaan vapaudestamme verrattomasti kalliimman hinnan, älköön vapaussodan uhreja ja ponnistuksia unohdettako. Harvoin lienee sotaa viety voittoon niin vähäisin aineellisin voimavaroin. Harvoin niin vaativia sotatoimia suoritettu improvisoidun joukoin. Suomen armeija, jota omassa maassa monet vihasivat ja parjasivat, ja jota muuallakin väärin arvosteltiin, pelasti maan perikadosta ja laski perustuksen, lujemman kuin mikä julistus, Suomen tulevaisuudelle itsenäisenä valtiona.